Mulla on MS-tauti, mutta MS-taudilla ei ole mua. MS-tauti vaikuttaa itse asiassa aika monellakin tavalla mun elämään, huolimatta siitä, että kun joku toinen katsoo mua, mun liikkumista tai mitä mä teen, niin ei välttämättä todellakaan pysty ajattelemaan, että hei, tuolla on MS-tauti. Tuolla, kun on tuolta Pohjanmaalta päin, niin siellä niinku tämmöinen tietoisuus MS-taudista on niinku suurempaa. Et siellä on niinku lähes kaikilla on vähintään joku tuttava tai sukulainen, jolla on MS-tauti, että kaikilla on niinku jonkinlainen kokemus siitä, mutta siinä on sitten taas tulee tämä, että se on niin eri lailla ilmentyy eri ihmisillä, että jos vaikka joku tietää, että MS-taudista, niin ajattelee, että se on sitten semmoinen, kun se on sillä, jonka ne on kuullut. Että siinä tavallaan sitten joutuu niinku tavallaan kertoa, että minkälainen se omassa tapauksessa on. Tämä on aika tämmöinen helppo juttu, että me tässä nyt vaan jutellaan. Että niin kun, tässä mä toivottavasti olen jotenkin tavallista niin kun skarpimman näköinen, mutta se, että jos niin kun mun oikeasti tarvii ruveta tekemään jotain, niin sillä kun mun tarvii keskittyä johonkin, niin siinä vaiheessa se menee se, niin kun, se homma ihan yli ja ympäri ja tälleen. Se, mikä on erityisesti itseään niin pahasti haittaa, on tämmöinen uupumus- ja keskittymisvaikeudet. Ja niin kuin esimerkiksi siellä yliopistolla on täällä professorin kanssa on juteltu, että mistä on niin kuin kyse, että miksi tämä homma on niin tämmöistä takkuavaa, että niin kuin, ei se ole siitä, että no en tiedä, mutta ei niin kuin tarkoitus ole olla laiska, vaan se on siitä, että ei vaan pysty tekemään. Että... Mulla ehkä se merkittävin asia on tämä väsymys ja tämmöinen varsinkin kognitiivinen fatiikki, eli se, että aivot on aika lailla uuvahtaa nopeasti, ne väsyy nopeasti, ne kuormittuu tosi nopeasti. Jos mä joudun kävelemään pidempää matkaa tai soitan rumpuja tai muuta, että mä tarvin niin kuin jalkoja ja käsiä ja niin kuin tämmöistä, niin totta kai ne väsyy ja näin, mutta sitten mä vaan yritän hetken aikaa levätä ja sitten se taas palautuu. Mä siis elin tosi pitkään semmoisessa niin kuin MS-tautikaapissa. Että mä niin kuin yritin peitellä kaikkia niin kuin just oireitani ja tommosella. Niin kuin se on niin kuin aika lailla ollut se semmoinen mun elämän käännekohta. Että mä tulin niin kuin siitä mäsäkaapista pihalle ja että nyt mä oon hyvin avoin tästä ja nyt mä niin kuin pystyn sanomaan kaikille, että hei, että nyt mulla on oikeasti joku tämmöinen. Ja nyt mä sitä jälkeenpäin mietin, että minkä ihmeen takia mä edes oon peitellyt niitä ja näin, että ihmiset on todellisuudessa hyvin ymmärtäväisiä. Hän kyllä hoitaa niin kuin lapset, mutta sit mulle jää aika lailla kaikki muu. Se, että minä teen vaikka pääkainalossa, niin sanotusti. Mutta kyllä mäkin parhaani mukaan oon siinä siis mukana. Kyllä, totta kai oot. En mä sitä kiellä, mutta se, että jos hänellä on semmoinen päivä, että hyvä kun hän pääsee vessaan asti itse, niin eipä mä siinä kohtaa sit mihinkään lähde. Puolison kanssa kotona niin keskustelu on aika vähäistä, koska ei vaan jaksa. Tämä on ehkä semmoinen, mikä harmittaa, mutta tälle en ole keksinyt, mitä tälle voisi tehdä. Sosiaaliset suhteet on kärsineet selkeästi, ei jaksa ylläpitää ystävyyssuhteita. Se on ollut pakko hyväksyä. Sikäli kun tässä diplomityössäkin on ollut näin tämmöinen kestänyt ja tuntunut haastavalta, niin sitä on niin kuin ajatellut, että miten siitä työelämästä sitten tulee mitään, mutta voi olla hyvin niin kuin aikoja, jolloin pystyy tekemään normaalisti ja sitten voi olla semmoisia huonoja hetkiä, että siinä kuin tämmöinen sopeutuminen siihen, että siis niin kuin ei voi laittaa, että vaikka että tämä henkilö pystyy tekemään 60%, vaan sitten välillä se voi olla ihan täyttä ja sitten välillä voi olla, että ei pysty tekemään oikein mitään. Se pitäisi olla semmoinen niin kuin joustava. Mulla on lupa ottaa vähän vähemmän asiakkaita päivässä. Huoneen viilennys on mahdollista. Vessa on vieressä, mun huoneen vieressä. Ja kun työpari tietää sen, että mulla on välillä vaikeaa löytää sanoja, välillä ehkä hukkuu ajatus, niin hän pystyy siihen tulemaan sitten apuun. Mun unelma on se, että mä elän sitä tavallista elämää siinä perhepiirissä ja saada tehdä töitä, mutta sillä intensiteetillä ja sillä mittakaavalla, että se ei ole kaikki. Mä itse ajattelen, että mä oon aika lailla sillä
Että ei tää niinku mulle ehdota semmoista jatkuvaa, että mä olisin niinku, että miksi mulle tämmönen, vaan siis löytäisi semmoisen niinku tasapainon ja pääsisi semmoiseen paikkaan, missä pystyy toteuttamaan itteensä. Se on ollut aika lailla semmoinen lausahdus, mikä on niin kuin yleensä pakottanut mut eteenpäin, että kun toinen aina heittää sieltä jostain, että haluatko sä pelata jalkapalloa sun poikas kanssa. Ja se on mulle hyvin tärkeää, että mä pelaan mun poikani kanssa jalkapalloa jossain vaiheessa. Kannattaa ottaa niinku oman terveyden vaaliminen niinku vakavasti. Se, että hei, että otan ne lääkkeesi. Mä pidän tosi tärkeänä tätä vertaistukea ja vertaisryhmiä. Nauraa räkätetään oikeasti asioille, mitkä on niinku ehkä jonkun mielestä niinku ihan, että miten tolle voi nauraa. Eli MS-tauti on tuonut mulle myöskin tosi ihania, hyviä kokemuksia, mitä mä en olisi muuten saanut. Täytyy antaa vaan niinku mahdollisuus sitten sille, että ottaa vastaan mitä tulee ja lähtee mukaan rohkeasti kokeilemaan. Mä haluan olla rokkitähti. Se on niin kuin se, mihin mä tähtään. Mä haluan, että mä voin soittaa rumpuja ja oikeasti niin kuin olla se kaiken kansan tietoisuudessa oleva rocktähti. Kun mä menen jonnekin kapakkaan, niin kaikki on sillä, että hei, toi on se Napalm Kittenin rumpali.